Jos sä oot tosi herkkä, niin ota ihmeessä valmiiksi jo. Nenäliina esille nimittäin voi olla aika pyyhkiä tänään kynleet oikein huolella, koska tää video on niin huono. Mut sen lisäksi vieläpä me tsekataan koskettavia tarinoita, joilla on kuitenkin yleisestäkin onnellinen loppu, joten ota rento asento ja jos oot koskaan elämässäsi itkenyt, pistä videon nyt tykkäys. Ja jos kehtaat edes väittää, että et oo koskaan itkenyt, niin sä huijaat, ollaan rehellisiä. Ei muuta kuin mennään videon pariin. Dan was suffering from serious depression. His wife died. He became lonely and no longer saw any meaning of his life. But one day, a miracle happened. An unknown 3-year-old girl asked to hug Dan in the middle of the mall. He agreed, and tears appeared in his eyes. For the first time in a long while, he again felt needed and happy. Wow, miettikää mitä yksi hali voi tehdä vanhukselle, jonka vaimo on just menehtynyt ja ei varmaan elämä hirveästi maita siinä vaiheessa, jos on vaikka elänyt saman henkilön kanssa yhteistä elämää vaikka 10 vuosia. Siinä vaiheessa voi masentua aika pahasti. Joten muistakaa antaa toisillenne sitä rakkautta. Since then, the friends saw each other every week and hugged regularly. Se voi pelastaa jonkun elämän. Little Nora came to see a friend off on his last journey. Aivan 2020 mahtavaa. Was definitely the worst year for meetings, dating and travel. Though this couple managed not only to get married, but even travel on their honeymoon. John and Mara are both 94 years old. Respect. En ole niin kuin hirveän monesta 94-vuotiaista kuullut, jotka on päättäminen naimisiin, mutta koskaan ei ole liian myöhäistä. Vaikka tossa ei todennäköisesti onkin sua vastaan ehkä, että elinikä ei välttämättä hirveästi ole jäljellä, niin se kannattaa tehdä, jos se tuntuu oikealta. And each of them lost their spouses before, but love, as you know, knows no age. So they decided not to wait too long and got married straight away. That's it. For the week. The ceremony was rather quiet. However, during their long life, these two have already had a chance to magnificently celebrate the wedding. After the ceremony, the couple went on a car trip across some scenic places. Well, seems that we have a ready-made plot for a touching Hollywood movie. Aika symppis kavereita. Niinku, ihan mahtavaa tollanenkin. Mä veikkaan, että nämä kaverukset pääs myös siinä erityiseen kerhoon, että ennen tätä viimeistä noin vuotta, niin tuskin kovin moni on mennyt naimisiin maskit päässä, joten siinäkin mielestä on tilastollinen ihme. 94-vuotiaita vielä jaksaa porskuttaa. Tota on ilo katsella. A Colorado math teacher was shocked when his best student Damien said that he had to leave school. Parents abandoned him when he was still a little kid, and now he needed to move into a hospital for treatment. At that moment, Finn Lanning realized that he had to help the teenager. He took him to his home, took care of him, and supported him in the hospital. Fortunately, Damien got better. The two have overcome so much together that Finn decided to adopt the boy. Wow, siinä on uskomaton opettaja ja oppilas, ja oikeastaan nykyään isä- ja poikakombo myöskin, kun hän adoptoi ton pojan. Ylipäätään pitää toki kysyä, että kenellä vanhemmilla on sydäntä hylätä oma poikansa. Tää vaikuttaa erittäin fiksulta ja hyvältä kokilta vielä siinä kaupan päälle. Now they're not just a teacher and a student, but also a father and a son. Shaquille O'Neal may look quite menacing, but believe us, you should not be afraid of this. Siinä meillä on legenda. In the video, he pays for the engagement ring of a random man. Seriously, he just wanted to make this man happy and paid for the expensive purchase. No, tällä kaverilla on toki massia maksaakin, ties mitä kihlasormuksia, jos ette tiedä, varmaan moni tietää, mutta siis kyseessä on varmaan yksi kaikkien aikojen NBA:n parhaista. Olisikohan jopa parhaista? Mä en ole itse koripalloihmisiä, mutta kuitenkin ainakin tunnetuimmista tyypeistä. Valtava kaveri, valtavat massit. Mutta siitä huolimatta, jos sä ostat randomille ihan vaan kiltteyttäisi jotain, niin se on joka tapauksessa hatunnoston arvoinen suoritus. Oli se sitten paljon rahaa tai ei. When asked why he did this, Shaquille replied, I'm just trying to make people smile, that's all. This is what a big man with a big heart really means. Tämmöisiä ihmisiä kaivataan lisää. The 95-year-old World War II veteran lost his wife and guardian son. He had no one to look after him, but his grandson decided not to put his grandfather in a nursing home. Instead, they took a trip across the country. No, seriously. Grandpa just marked all the places that mattered to him on the map, and the guys hit the road. Once they even stopped at the Museum of the History of the Second World War, where the veteran felt like a real rock star. Mitä veikkaatte? Kumpaa tää kaveri arvostaa enemmän?
sitä, että hänet olisi vaihdettu jonnekin vanhainkotiin, missä hänelle tuotaisi pari kertaa päivässä ruokaa ja kahvia, tämmöiset perussetit, ja voisi olla vähän tylsää ilman kavereita, vai sen sijaan tämmöinen maailmanmatkaaminen, jossa hän saa itse näyttää kartalta, että hei, tonne mä vielä haluan elämäni aikana, ja kaikki toteutuu. Että jos teillä on elossa vanhempia sukulaisia, niin viettäkää heidän kanssa enemmän aikaa. Okei, mä tiedän, nyt tällä hetkellä voi olla vähän hankala tilanne, mutta vaikkapa sitten videopuhelun kautta tai mikä ikinä onkaan mahdollista. Liikukaa vaikka ulkona, jos se onnistuu, koska koskaan ei tiedä, että milloin on sitten liian myöhäistä. Ja vanhemmat ihmiset arvostaa sitä tosi paljon, jos vietätte aikaa. Et esim. Silloin, kun mä käyn mun mummia tapaamassa, niin hän kyllä aina todella iloinen, joten kannattaa oikeasti ottaa vielä siitä ajasta kaikki irti. Unfortunately, these two didn't have enough time to visit all of the places they'd planned. The grandfather passed away in August 2020, but he was definitely happy in the last months of his life. Jep, vaikka hän nyt menehtyikin, mikä on ihan luonnollista, niin siitä huolimatta mä veikkaan, että hän kuoli aika onnellisena, että vietti viimeiset hetket just niin kuin halusi. Ja toi on niin kuin oikeasti tosi hienoa. This is Pete Cadence, and he is a successful businessman. Pete was born in the small town of Toledo, Ohio, and no one was surprised when he was invited to speak in front of the alumni. But all of those present were shocked when Pete suddenly decided, as a soon-to-be graduating senior, tuition, room and board, books and fees will be paid for you, and you will go to college for free. To pay for college tuition for all the high school seniors. For many of them, college was a dream never destined to come true. Pete asked the students to never call his gesture a gift. He believes that he gave them a duty, and now these guys have to finish their studies in order to prove that they were truly grateful. Wow, toi reaktio, mikä noilta oppilailta tuli, oli oikeasti aika koskettava. Kaveri vaan päätti maksaa sitten heidän jatkokoulutukseen, ja se on varsinkin Amerikassa iso juttu, että Suomessa me ollaan siinä mielessä onnekkaassa asemassa, että opiskeleminen on ilmasta kautta halpaa käytännössä niin kuin aika pitkällekin asti, joten se on todella hienoa, mutta Amerikassa asia ei ole ihan noin, joten se, että joku tunnetumpi kaveri palaa aikaisempaan kotikaupunkiinsa ja tarjoaa sitten heidän oppilailleen jatkokoulutusta hänen piikkiin, niin tota ei voi kuin arvostaa. Ja niin oppilaat kyllä reaktiosta päätellen arvostikin todella paljon. This girl with special needs was scared to go outside. But school resource officer Chris Morrison came up with an unexpected solution to soothe her. She just sang the girl a song about Kermit the Frog, her favorite toy. This smile says more than any words of thanks. The touching moment was filmed by the teacher of the class for children with special needs. She confirmed that the girl had problems getting out of the school building, and Mrs. Morrison arrived just in time. Siinä on älykäs koulupoliisi, tai miksi häntä nyt, mikä olisikaan oikea termi tälle. Kuitenkin nopeasti tajus jutun juona ja keksi sitten laulaa, ja sekö sitten rauhoitti kummasti tätä oppilasta. She's been working in the school for over 18 years and understands when students need help, even when they can't tell about it. Aivan loistavaa. Siis harva ehkä ymmärtäisi tässä tapauksessa, kun tämä kyseinen tyttö ei ehkä pysty kommunikoimaan ihan niin hyvin kuin mitä moni muu, niin siitä huolimatta mahtavaa tilanteen lukua tältä naishenkilöltä. Mä en oikein tiedä, mikä se oikein virka tässä on. Siis sillähän on tommonen poliisimainen asu, ja tässä otsikossa mainitaan koulupoliisista. Mutta onko semmoista virkanimikettä kuin koulupoliisi? Esimerkiksi vaikka Amerikassa, koska eikö sitä näytä kuitenkin aika pitkälti joltain poliisin asulta? Joka tapauksessa oli sitten mikä tahansa tavallaan virastat ammattinimikkeeltään, niin mä kutsun häntä koulupoliisiksi ja vieläpä erittäin fiksuksi koulupoliisiksi, koska todella, todella hienosti hoidettu. Ja totta kai jokainen kunnan koulupoliisi tarvitsee myöskin apurinsa. Pelle Pelottomalla on pikkuapulainen, niin häneltä sitten löytyy tämmönen koira. En tiedä mikä hänen nimi on, mutta voitte vaikka tähän loppuun päivän kysymyksenä, tai mä sitten teille päivän kysymykset te vastaatte, niin kerro kommenteissa, että mikä tämän oikeanpuolimaisen kaverin nimi voisi olla. Kerro se tuolla kommenteissa, ja tässä oli kuitenkin päivän klipit tällä kertaa, ja en mä nyt ihan itkenyt, mutta oikeasti osa näistä oli silleen tosi liikuttavia, varsinkin nähdä reaktioita ihmisiltä,
muun muassa se, kun ne oppilaat sai tietää, että heidän tuleva koulupaikkansa on maksettu, niin se jotenkin ainakin meikää ilostutti kummasti. Hei, jos sä tykkäsit tästä, niin tykkää ihmeessä ja tilaa se kanava, jos sä oot uusi täällä. Se olisi kuitenkin ensi video ja siihen asti se olisi moro.